Tervetuloa live-lähetykseen. Voitko sensuroida? En. Nyt tulee kaitsu. Miten kai harrastatko myöskin talvella tätä lajia? Talvella potkitaan tuosta vähän. Joo, oikein hieno homma. Ihan jääs. Niin on jääs. Apokasta. Paljon se aika? 22 ja... Neljänti tuli mukaan. No niin. Mitä viisi? Mä oon haastattu kerrankseen. Mäkin on muutama Suomen mestareiden maratonilla voittanut. Ylämäki oli lanattu Mikkeli siellä, niin siellä ei oikein päässyt eteenpäin. Okei. Riittävän pehmeksi. Joo, ja putku ei oikein. Suomeksi. Ja hyvin erityisesti tulee tuo friiari, Tää on salakuva, et paparazzi. Nimittäin se on live-lähetys tällä hetkellä. On. Siihen näin. Maailmanlaajuinen. Yhdellä vessataululla ihan hyvä aika. Pyllistä. Se on ihan varmaan reikiä täynnä. Reikä perseessä. Ai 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 ai. Joo ja siellä ei oikein ollut näitä liikenteen ohjeet, kun oli vielä. Tavallaan pari kertaa vetänyt reitin, niin silti niin kuin joka paikka niin joutuu pysähtymään melkein risteeksi, että mihin no. Ei näkynyt mitään viivaa oikein. Eli tunti ei tuu Niina. Ravinteli. Nyt on puku päällä ja tulla myös.
Jäädäänkö hotelliin yöksi? Tästähän olisi. Voitais olla vaikka vähän silleen. Sori, sori, tää menee... Tää tulee joku levänne häiriköimään kotiin. Tässä nyt sen hommia. Tuki. No niin. Sä oot mun tukihenkilö. Se on vähän intoa täynnä vielä. No niin, ja nyt saamme sitten... Tiinalle alimatkaa. Niin. Katokin jalka nousua takana. Korkein. Nyt taitaa sitten olla Petri Antikainen. Kyllä. Tapparan mies saatiin sieltä maaliin. Katsotaan sen numero on 28. Niin Petrissä. Yhtään jännittänyt. Kato kengän naa. 6 kilsasta asti tälleen. Joo. Kyttää Petriä, että uskallanko laittaa kiinni. En saatana uskalla. Kato, hei, Petrillä jotain vaikeuksia. No. Petri hyyty tuonne tehtaan apuun. Nyt tytöt antamaan ensiapua. Teko hengi. Petri on maassa. Mitäs tuota Pyskähovi, niin monelta se ruokailu alkaa siellä? Saisiko uusintana tuon? Sitten kun maaliin tulee, niin pääsee. Tulee lisää. Ei jäänyt tähän. No. Se oli kello 15.30. Joo. Joo. Kyllä. Kahvila on auki. Ja... Kahvila on auki koko ajan. Joo. Se on hieno paikka tuo tuommoinen. Kuinkahan vanha rakennus se mahtaa olla, jos on, tätä pidetään? Mutta eikö tämä 58 rakennettu? Joo. Eikä ole kärsinyt sota-aikana, eikä kansalaissota-aikanakaan. Niin. Joo. Varkaamme vanhin puurakennus. Vanhin puurakennus? Ei ole. Mulalla on 1850 tehty. Minä kysyin Facebookissa tätä Varkave palstalla siinä, niin minä en kuvittele, että se on tuo, mutta mulalla on yksi talo, mikä on. Onko toimikassa? Onko se vielä pystyssä se mulan talo? On, on. Siihen oli vasta tehty kattoremonttikin vielä ja tosi nätti talo. Ja katsoa sieltä, niin tuota... Monta vuotta siinä oli eroa? Joo. Ei tarvitse. Hei, kukaan ei enää muista sen aikainen joukka tuo elossa tuo rakennus. Voitko heilutella tätä pitää kohti se kippu? Minä kaivelin. Ketäs sinä osoittelet siitä? Siellä on urheiluruutuminen live. Nää
Niin, näitä olen saanut ennenkin joskus. Hyvä. Oi kiitos! Onks meillä nyt? Me ollaan samiksi. 3+. Tää on, kato teidän niinku... Pistätte vähäksi aikaa nyt piiloon. Jemmaan. Näitähän meillä on jo ennestään. Koko tallillinen. Hetkinen. Tää ei oo automaatti. Eikö? Ainoa, mä sanoin, että pitää olla ehdottomasti automaatti. No, ehkä mitä, onks Petri ok? Tärjät. Onks Petri ok? Onks tytöt antamassa ensiapua siellä? Ai, isuudet kumppi tuli. Tuli lämmin, kiitos. Hyvä. Ihan jäin näistä ihan niinku... Mä sain Petrin kiivasta tuo tehtaan. Nyt lähetään ravinteli hei. Lähetään porukalla. Ot, vähän... Mut sit aika... Petrillä kävi vähän silleen niinku, et... Matka rupeis paikalla. Haluatko ottaa tänne telefonin? Odota hetki, minä vielä hänelle. Ai, no viepä sieltä pyörää, katsot, kun se on mun haaruvälissä. Siellä mihin minä haluaisin. Tämän takia sinä tähän kisaan tuli. Oi hitsi kyllä, niin enpä uskon, että tässäkin lajissa niin vielä aaltopalakin noille pääsee. Niin, tulee seuraavaksi tontti. Onko se videopalaaminen? Se on kuule live-lähetys. Oletko käynyt uimassa? Ei, kun kato, nää on nää kaimpun, nää imee hyvin. Niin. Kaimpun miehet imee hyvin. Näin on. Ai että. Se on varmaan paremmin, muuta paremmin siellä Sinkulaa EM:ssä. Sinkujen EM. Ei se on nyt kun... Ei se enää sinkku. Tässä ei ole sinkkutauto hetkeen, niin kuin huomaat. Niin... Ei me nyt tarkoitti ainoastaan tätä vaihdeasiaa. Että... Vaihde. Se olisi semmoinen... Loppukilpailu oli pari slaalom ja sen jälkeen piti imeä olutta. Mä heitäis imeä olutta, ei porukalla. Pari slaalom. No. Haluatko potkiin välillä? Hei, kattokaa mikä... Ai että mikä... Se kickbike-palsta oli nyt. Sieltä ois pitänyt saada se hiki siihen. Nää on näitä potku-urheilijoita. Ne on ihan omaa lajia. Team Kaimpon miehiä. Itse kun en ole plakaatin osunut isommalla tähän, että pitänyt periaatteessa semmoisen mainoslakanan päällä ajella tuolla. Mä toivon, että olisin saanut pressurekan, koska mä tykkään emekkiä. Ai, täytyy muistaa, täytyy muistaa. Onks nää Laakkosen sponsoroimia? Miten sä semmoista epäilet? Ei, kiva. Aatteli, eikö ne Volkkaria myy? Jos nää on hartikaisen, Jolla mielata nyt nää kehtiä. Mulla on siis kuudessa kilsassa kengän nauhat silleen, kun nää oli tämmöisessä miljoona solmussa. Voisit sanonut, että olisin kivinyt vähän. Kuikkia, että kerkeekö laittaa. Ei perkele liian lähelle. Sit lasken kilometrejä, tästä mie selviää vaikka toisella jalalla. Vittu kyllä, niin tuota... Sillä on vissi se keskiviikon lenkki vähän painaa. Kyllä. Just nuo nivuset ja... No just tässä mitä nää on, mitä lihaksia liekkiä nimeltä, niin joo, oli kyllä niin aika niin jäykkää potkua kyllä, että just siihen raalle asti jaksoi juuri piirtein, mutta sen jälkeen kyllä, niin oli vähän vaikeeta, mutta voi kertoa kelle, niin ihan hyvä. Tämä meni suorana. Tämä meni suorana. Nyt